Niin, hyvää aamupäivää. Heikki Ervastravanin, rehtori Lapin yliopiston harjoittelukoulusta. Tällä hetkellä siis opettajan kouluttajana virkavapaalla Rovaniemen kaupungista, jossa olen toiminut sitten rehtorina vuodesta 2002 lähtien ja sitten myös sivistyspalvelujen osastojohtajana ja koulutuspalvelujen johtajana. Ja sitten se rooli, missä täällä ehkä olen edelleen Rovaniemen kaupungin varhaisen avoimen seurantaryhmän puheenjohtaja. Varhainen avoin yhteistyö, mistä nyt puhun muutaman sanasen lähinnä sitä toimintakulttuurin muutoksen näkökulmasta, on ehkä sitä toista puolikasta, kun sanoin tuossa aikaisemmin, että se suunnittelupuoli, kun se tehdään hyvin, niin se on puolet hommasta. Yritän nyt puhua siitä toisesta puolikkaasta. Varhainen avoin yhteistyö on dialoginen työskentelyote asiakassuhteisiin ja työntekijöiden yhteistyösuhteisiin. Eli siis tavoitellaan, että subjekti puhuu subjektille eikä subjekti puhu objektille. Siinä se ehkä kiteytetysti on. En käy läpi dialogisuuden määritelmiä, mutta laitan tuon dian sen takia siihen näköiselle, että jos nyt monikanavaisesti samalla kun luette, niin kuuntelette. Jos tuommoisia asioita on ikään kuin siinä perustyöskentelyotteessa, eli se lähtee tämmöistä yhdessä ajattelemisesta ja myös oman asenteen löysäämisestä ja vastaan tulemisesta, niin miten tämmöinen niin kuin viedään sitten kuntastrategioihin ja toimintasuunnitelmiin ja malleihin ja miten niitä mittaillaan. Muistan, kun aikana Rovaniemen kaupunginvaltuustossa olin siinä oli keskustelua varhaista avoimesta yhteistyöstä ja dialogista työskentelyotteesta, niin ensimmäinen kysymys, mikä tuli, oli tietenkin sellainen, että kuinka paljon tämä vähentää huostaanottojen määrää vuodessa. En osannut vastata lukumäärää. Mutta tietenkin meillä on vähän semmoinen ajatus, että okei, nyt on se uusi metodi, malli ja temppu, ja nyt me opiskellaan ja sitten me siirretään se seuraavaan paikkaan. No, kyllä me itse asiassa strategiatyötäkin on tehty, mutta siitä vähän myöhemmin. Tämä historia on siinä, että 2000-luvun alkupuolelta historia lähtee sieltä varhaisesta puuttumisesta, VARPU-hankkeesta. Varhainen puuttuminen muuttui VAY:ksi sen takia, että se VARPU muistuttaa edelleenkin sitä, että tulee asiantuntija kouro, joka varhaisessa vaiheessa kouraisee sitä asiakasta niskasta ja panee sen palveluputkeen riittävän varhaisessa vaiheessa, jotta ei hommat kerkiä kehittyä liian pahoiksi, jotta ne tule liian kalliiksi. Mutta prosessi muuttui siinä 2003 lähtien noiden erilaisten projektien ja hankkeiden kautta, kun kouluttauduttiin ja vietiin asioita eteenpäin hankkeissa niin, että sitten myöhemmin tämä hankevaihe päättyi ja 2008 lähtien oikeastaan ollut varhainen avoin yhteistyö on pysyvä käytänne Rovaniemen kaupungin palveluissa. Tietenkin meillä on ollut pitkä ja tiivis yhteistyö entisen Stakesin, nykyisen THL:n Verdi-tiimin kanssa aikanaan. En tiedä, onko täällä nyt enää muuta kuin Jukkis kyseisestä tiimistä, mutta teitä oli aika paljon enemmän silloin. No, silloin oli toista kymmentä. Niin. Niin, Katja ei ole täällä tässä huoneessa, mutta tuota yhteistyötä tehtiin sitten. Me 2008 Rovaniemen kaupunki sopi tuo yhteistyösopimuksen. Silloin oltiin Stakes-vaiheessa vielä Stakes ja Nurmijärven kaupungin kanssa. Ja koska Verdi-tiimi ajatteli, että ryhdytään viemään asioita eteenpäin sellaisten kuntien kanssa, jotka ovat halukkaita viemään asioita eteenpäin sen sijaan, että sitten pyrittäisiin hampaat irvessä viemään asiaa eteenpäin isossa kuntaryppäässä enemmän tai vähemmän myötämielisesti. Ja näiden eri vaiheiden jälkeen sitten
päästiin siihen, että meillä on pysyvät käytänteet, joita on kyllä vähän vaikea erottaa ja kuvata siinä kaupunkibudjettikirjassa tai kaupunkistrategiassa, tai tuo on, nyt on sitä ja tuo on tätä. Että puhun kohta lyhyesti ameba-teoriasta, niin se ehkä valaisee asiaa. Mutta perinteisesti siis lähdettiin liikkeelle hankkeiden kautta etenemään ja sitten kohti pysyviä käytänteitä. Ja tuossa on oikeastaan tuo meidän toiminnan sisältö. Me järjestetään aika paljon koulutuksia. Nämä on näitä huolipuheeksi koulutuksia, mutta siis myös verkostokonsulttikoulutuksia yhteistyössä THL:n kanssa edelleenkin. Meillä on tällä hetkellä verkostokonsultteja, jotka siis vetävät tämmöisiä dialogisia palavereita asiakassuhteissa ja työyhteisön työntekijäsuhteissa. 40-50 taitaa olla tällä hetkellä. Ne on koulutettu, ne on kaupungin työntekijöitä, mutta myös yhteistyökumppaneiden työntekijöitä, muutamia muista kunnista, mutta valtaosa Rovaniemen kaupungista. Meillä on verkostokoordinaattoreita, 2 päätoimista ja 2 semmoista 10-prosenttisella työajalla olevia. Heidän tehtävänä on järjestellä, ottaa tilauksia vastaan tämmöisiin dialogisiin asiakas- ja työyhteisöpalavereihin. Näihin puimalat on yksi muoto, mutta monia muitakin toimintamuotoja on. Alun perin oli siis puolikas verkostokoordinaattori, sitten hänestä tuli täysiaikainen 100-prosenttinen, nyt on 2 100-prosenttista ja 20-prosenttista. Ja sen verran hyvässä tilanteessa ollaan, että me ollaan lainattu jo tätä ensimmäistä päätoimista verkostokoordinaattoria Lapin liiton puolelle sitten tätä suurta maakuntauudistusta fasilitoimaan. Sitten oikeastaan se toimintakulttuurin muutosasia liittyy niin kuin organisaatiotasolla tuohon seurantaryhmään. Meidän ajatus on ollut, että tämmöinen dialoginen työskentelyote ei mene eteenpäin tai juurru sillä tavalla, että työntekijät, opettajat kouluissa ja sosiaalityöntekijät sosiaalivirastossa ja niin poispäin haluavat työskennellä ja koittaa toimia dialogisesti. Se täytyy lähteä niistä pomoista liikkeelle. Niinpä meillä tuossa seurantaryhmässä, joka on itse asiassa, se nimettiin silloin 2008, olen siitä lähtien ollut sen puheenjohtajana, niin se taitaa olla pisimpiä tämmöisiä ohjausryhmiä, mitä siellä on kaupungissa olemassakaan. Seurantaryhmässä on kaikkien sektoreiden ylimmät pomot. Se tarkoittaa siis varhaiskasvatusta ja koulupalveluja ja sosiaali- ja terveyspalveluja ja ikäihmisten palveluja ja henkilöstöyksikköä ja näin poispäin. Ja me toimitaan kaikilla kaupungin palvelusektoreilla teknisellä kaikista vähiten jonkun verran, mutta jonkun verran sielläkin työyhteisöasioihin liittyy. Me ollaan jopa sekaannuttu dialogisella työskentelymenetelmällä kaupungin YT-menettelyihinkin. Ollaan vedetty dialogiset YT-menettelyt aikanaan, kun kaupunginjohtaja näin pyysi. Perusajatus on siis, että meillä täytyy olla nuo suurimmat pomot tuolla seurantaryhmässä ja sen lisäksi meillä on keskeisimpien lautakuntien edustus siellä, eli meillä on poliitikkojakin siinä seurantaryhmässä matkassa. Ja se menee se ajatus sillä tavalla, että jos halutaan, että tämmöinen dialoginen asiakasta kuuleva ja työkaveria kuuleva ote menee eteenpäin, niin silloin se täytyy lähteä siitä, että pitää luoda mahdollisuuksia sille. Ja esimiehet ja pomot luovat mahdollisuuksia sille. Ne eivät luo niitä mahdollisuuksia, jos heillä ei ole omakohtaisia kokemuksia siitä, että mitä tarkoittaa dialoginen työskentely tai vuoropuhelu. Sen takia meidän pitää järjestää niille pomoille niitä dialogeja. Ja sen takia ne pomot on siellä seurantaryhmässä. He ovat siis siellä käymässä dialogia. Tämä seurantaryhmän työskentelykin on vuosien mittaan muuttunut sillä tavalla, että alussa tietenkin mentiin vähän semmoisen perinteisen ohjausryhmän työskentelyotteen mukaisesti, jossa tehtiin esityslistoja ja
sitten päätöksiä ja muistioita ja kaikkia tämän tämmöisiä. Me ollaan oikeastaan luovuttu semmoisesta, että nämä on ehkä enemmän sitten näille esimiehille tai näille johtajille paikka tulla harrastamaan vuoropuhelua teemoista, että mihinkähän suuntaan me ollaan menossa ja mitä tässä pitää seuraavaksi mahdollisesti tehdä. Ei me siellä tehdä varsinaisesti päätöksiä. Ne esimiehet menevät sitten sinne omiin yksiköihinsä tekemään niitä päätöksiä, koska he on niitä päätösvaltaisia henkilöitä siellä. Ja se, mikä on ollut tärkeää, taisi olla oliko 2008-2009 ensimmäinen niin kuin liikahdus niin kuin siihen suuntaan, että huomattiin, että kaupungin johdossakin alettiin ajattelemaan asioita hieman dialogisesti, kun erässä toisen alueen ohjausryhmässä silloinen kaupunginjohtaja alkoi puhumaan yhdessä ajattelemisesta. Silloin mä ajattelin, että no niin, mistä se lähtee ja homma lähtee eteenpäin. Nykyinen kaupunginjohtaja on ollut jo useissa tämmöisissä dialogissa matkassa, että tämä on tuttua heille. Sitten tätä on myös kaupunginvaltuustolle asioiden valmistelun yhteydessä on järjestetty tämmöisiä vuoropuhelumenetelmillä tämmöisiä tapahtumia. Eli se on yksi tämmöinen niin kuin meidän mielestä semmoinen niin kuin peruslähtökohta siitä, että asiat alkavat muuttua, että siihen on ne keskeiset tahot matkassa, jotka mahdollistavat tietynlaisen työskentelytavan ja mahdollistavat myös, että siellä kalentereissa on semmoisia hetkiä, jolloin niitä vuoropuheluja voidaan käydä. Ne ei ole liian täynnä näissä asioissa. Ja kun meillä on ollut tämä yhteistyösopimus aikanaan THL ja Nurmijärven kanssa, eli Nurmijärvi ja Rovaniemi oli tämmöisenä pilottikuntina, niin meillä nämä prosessit eteni hieman eri tavalla. Nurmijärvellä mentiin ehkä enemmän niin kuin systemaattisesti sillä tavalla, että joka sektorilla lähdettiin viemään tiettyjä koulutuksia eteenpäin ja otettiin tietyt askeleet ikään kuin yhdenmukaisesti ja mentiin tällä tavalla. Mekin ehkä tavoiteltiin sitä, mutta ei ihan niin hyvin onnistuttu, kunnes sitten päädyttiin semmoiseen tilanteeseen, että huomattiin, että tietyillä sektoreilla tämmöinen tapa toimia vetää paremmin. Me alettiin ikään kuin tukemaan ja syöttämään sitä, joka meni luontaisesti eteenpäin. Niin kuin varhaiskasvatus tuntui etenevää. No, tällä hetkellä tuo koulupuoli on aika hyvä sanoa, no niin, tuetaan sitä sinne sitten. Ja sinne tulee paljon tilauksia sieltä kautta. Ja tällä tavalla on menty eteenpäin, niin sitä tarkoittaa amebateoria, että me ei niin kuin edetä tällä tavalla palvelujen kehittämisessä, vaan tuolta menee välillä eteenpäin, sitten se menee tuolla, se muuttaa koko ajan muotoansa tämä paketti. Että millä tavalla se homma etenee. Siksi sitä on vähän vaikea kuvata, tai edes mitata, että tai ikään kuin sillä strategiakielellä hahmottaa sitä asiaa. Kyllä me sitä strategiaprosessiakin ollaan harrastettu, koska me tuolla seurantaryhmässä sovittiin ihan selkeä juoni, että mene sinä nyt, kun olet sen alueen pomo, sinne valmistelun matkaan ja ujuta sinne kaupunkistrategiaan nyt nämä tärkeät lauseet dialogisuudesta ja varhaista avoimesta yhteistyöstä ja ihan siis puhdasta markkinointia ja kabinettityöskentelyä ja tämmöistä. Virastoviisaudestakin puhuttiin. Joten sitten meillä oli kaupunkistrategiassa hyvin selkeästi kirjattu, että millä tavalla palveluja kehitetään ja viedään eteenpäin. Siitä löytyi se selkänoja sitten sille, että taas voitiin seuraavassa vaiheessa, kun tarvittiin jotakin tukea siihen ja haluttiin ikään kuin nojata johonkin, että okei, mutta tämähän on kaupunkistrategian mukaista tämä tällainen työskentely, niin sitä voitiin käyttää tarpeen vaatiessa hyödyksi. Tämä lontoonkielinen kuva on esitelty viime kesäkuussa Bolognassa. Otin tämän dian sen vuoksi, että se itse asiassa kuvaa nyt näitä meidän keskeisiä yhteistyökumppaneita ja toimijoita. Meillä on näissä osassa on siis olemassa jo koulutettuja verkostokonsultteja. Ja sitten kun meillä on asiakastapauksia tai muita kehittämisprosesseja, joissa on useampia
tahoja osallistuneet, me ikään kuin sitten lainaillaan verkostokonsultteja toisillemme. Tämä ei ole kauhean kallista toimintaa, koska me toimitaan oravannahkaperiaatteella. Ja sen takia me tarvitaan niitä pomojakin, että ne mahdollistaa, että ne 450 koulutettua verkostokonsulttia pääsevät työpaikalta työaikana vetämään sinne 3 tunnin puimalla jonnekin. Ja tästä ei kauheasti ole laskuja kirjoiteltu, kun me ollaan sitten ikään kuin ristiin tehty tätä hommaa. Toinen syy, miksi otin tämän kuvan ja viittaan tähän Italiaan, että kun ollaan tuolla Emilia-Romagnan maakunnassa viritelty yhteistyökuviota jo useampana vuonna sen suhteen, että he haluaisivat myös kehittää omia palvelujaan dialogisesti ja tietenkin haluavat kuulla, että miten me ollaan niitä tehty, niin tässä on painotettu tämmöistä local to local näkökulmaa, että ei me voida mennä Rovaniemeltä kertomaan, että näin se homma hoidetaan, niin kuin minäkään voisi sanoa tässä, että no niin näin se temppu tehdään ja nyt tämä kopiointiin ja mallinnukseen ja siitä eteenpäin. Vaan että kun me käymme yhteistä dialogia, vuoropuhelua, kerromme, että miten me ollaan tehty, miten te siellä Emilia-Romagnan maakunnassa olette tehneet, me ikään kuin dialogissa voimme oppia toisiltamme ja rikastuttaa sitä omaa ajatteluamme ja kehittää sitä omaa juttua. Ei niin, että siirretään tämä Rovaniemen juttu jonnekin muualle ja sitten siellä kopioidaan. Siinä se nyt oli oikeastaan se temppu. Se on siis hidas toimintakulttuurin muutos, joka tapahtuu aika paljon ihmisten pään sisällä ja vuorovaikutussuhteissa. Sitä on aika hankala sellaisenaan kovin lyhyesti kuvata sinne strategia-asiakirjaan. Ja siksi se onkin vähän mystisempi asia se toimintakulttuurin muutos, että puhumme useasti jalkauttamisesta ja sitouttamisesta ja tämmöisestä. Se sitouttaminen on vähän sillä tavalla ulkoinen toimenpide, että sidotaan nyt narulla kunnolla kiinni, että uskot, että näin se on. Pitää olla tilaa sille toiselle ihmiselle ajatella sitä asiaa ja työstää sitä omaa prosessia ja se on itse kunkin oman prosessin jatkotyöstöä. Ja ehkä ne hyvien käytänteiden vuoropuhelut on hyviä siinä mielessä. En tiedä, tuliko tästä nyt yhtään mitään selkeää kuvaa. Tämä on vähän toisenlaista, kun minä olen vasta ollut Kiinassa ja tässä koulumaailman puitteissa. Ja kiinalaiset on innoissaan suomalaista koulujärjestelmästä ja se on ikään kuin ääripää tästä. He haluavat, että me tuotetaan sinne opettajia mallintamaan suomalaista pedagogiikkaa. Ja siellä suomalainen opettaja käy pitämässä tunnin ja sitten sinne on auditorioon näyttämölle rakennettu luokkahuone, jossa on kiinalaislapsia oppilaina, kaikki vermeet siellä ja meidän opettaja käy pitämässä tunnin ja 500 opettajaa ja rehtoria katsoo sitä ja sitten se mallinnetaan ja sitten kiinalainen opettaja pitää samasta aiheesta tunnin ja sitten nyt vähän vertaillaan sitten sitä, tehdään uusi malli ja paketti ja pannaan monistukseen ja vie eteenpäin. Suomalainen lukijärjestelmä meni aikoinaan. Kyllä, ja nyt meille tulee siis tilauksia, nyt on jo 2 eri toimijaa, että tulkaa nyt mallintamaan. Se tuntuu itsestä ihan nurinkuriselta, kun itse ajattelee, että ei nämä ole kauheasti niin kuin kopioitavissa ja siirrettävissä nämä asiat. Ne on ikään kuin kunkin tahon omia prosesseja ja sieltä on vähän hankalampi sanoa, että let's cooperate, let's have a dialogue. Näin. Mutta olkoon se ikään kuin se toinen ääripä. Kiitos.